13-vuotias, niin ajatteleksä, että sä sait myös tarpeeksi hoivaa omilta vanhemmiltasi? Ei ne ehtineet. Itse se oli toimittava. Silloin oli monta, mammallakin oli niin paljon, 3 nuorempaa. Ei se mamma ei ehtinytkään muuta. Ei sitä voinut odottaakaan. Se oli toimittava itse. No onko sä ajatellut myöhemmin, mikä se tunnelma silloin oli, että jäikö sä yksin sen surun ja sodan kokemuksen kanssa? Vai pystyykö se puhumaan siitä sun siskos kanssa? Kyllä, puhuttiin. Mitä te puhuitte? Se, että mitä me ruvetaan tekemään? Mihin päin me, mikä on se meidän, että mitä me osataan tehdä tässä suuressa maailmassa, kun me ei tunneta sitä, mitä on tulevaisuus. Se oli niin kuin suurin huolenaihe. Pelottava tulevaisuus. Pelottava tulevaisuus. Mutta voiko sanoa niin, että se on ollut myös jonkinlainen voimavara, että sitten on ehkä osannut myöhemmin laittaa asiat oikeisiin mittasuhteisiin? Juuri sitä. Se oli meille kasvatus. Luojalla antama meille kasvatusta. Että hän näki, että tämmöistä ei me muuten pärjätä. Hän antoi meille voimaa siihen. Sota antoi voimavaroja, vaikka kyllä. Se ottikin voimia. Kyllä. Pärjätä jatkossa elämässä. Kyllä. Puhumme täällä sotaveteraania Lotta Kaarina Peltolan 6 kuvasta ja kuvia voi käydä katsomassa Ylen sivuilla osoitteessa yle.fi/6kuvaa. Tässä toisessa kuvassa on 4 suloista tyttöä puusuksilla. Siinä on Pirkko, Eila, Kaarina, Eija ja sitten hetkinen se on 5. vielä. Marjatta. Kuka mahtaa olla kuvan ottaja? Se oli toi Lempipulli. Se oli näiden tyttöjen äidin sisar. Minkälaisessa tilanteessa toi kuva on otettu? Tultiin koulusta varmasti silloin. Ekan luokalla vissiin oltiin. Siinä on puusukset. Kuka on mahtanut puusukset tehdä? Meidän isä. Ja isä mun veli ja mun vanhempi veli oli hyvä tekemään. Joo. Näillä tytöillä oli oma isänsä veli, joka teki näillä tytöillä. Osa juttelee keskenään ja toiset tähyilee vähän ylöskin taivaalle. No se on mie, kun haluaisin aina olla varma, että mihin lähdetään. Mitä niin, se tarkoittaa? Sitä, että lähdetäänkö hiihtämään vai lähdetäänkö, mitä me muuta tehdään sitten. Ensimmäinen henkilö on kovin naurava. Kuka hän on? Hän on Pirkko, joka on nyt hirveän dementiassa, on Porvoossa. Nämä muut on kaikki kuolleet. Tuossa on Laila ja tuossa on Eila. Istuttiin koulussakin vierekkäin. Ja tuossa on Marjatta. Mun vanhempi sisar, joka oli kiltti ja hyvin arka. Ja hänen kanssa olitte Lottina? Kyllä, mutta hän kyllä komensi mua. Ihan hyvä niin. Minkälaisia leikkejä te leikitte silloin sota-aikana? Ei meillä vissiin mitään leikkiä ollut. Työtä. Marjatta ja sinä olitte pikkulottina, niin joo. Minkälaisia tehtäviä te teitte? Ensinnäkin oltiin koulussa aina nämä käsityötunnit ommeltiin ja tämmöisiä. Ja sitten kun sinne suoskuntaloon piti mennä, niin siellä oli sitä leipomista ja siivoamista. Ei meillä mitään leikkiä ollutkaan. Sitten kun tuli, sen verran tuli kesää ja tämmöistä, niin sitten tehtiin vihtoja, vai sehän sanottiin vastoiksi. Vihtoja vietiin sen armeijan saunaan. Sekin oli, että nyt teette niin monta. Sitä tehtiin vaan. Heti kun alkoi tulla, niin puihin lehtiin, niin sinne tehtiin niitä vihtoja sinne armeijan saunaan, joka oli siinä, sanotaan 5 kilometrin päässä. Ja rataa pitkin mentiin ja kannettiin niitä sinne. Oliko te pelloilla myös töissä? Oltiin. Siihen aikaan oli semmoiset kerhotoimintaa. Semmoinen ääri oli jokaisella, joka piti hoitaa itse. Ja kerhosta saatiin niitä siemeniä aina, sit, mitä laitettiin keväisiin maahan. Kerhojohtaja toi niitä siemeniä. Ja kerhojohtaja aina kävi katsoa, miten ne on hoidettu. Ne kasvimaat. Jokaisella oli sen yksi aari. Jokaisen piti se hoitaa itse. Mitä te viljelitte? Ainakin oli noita porkkanoita ja lanttuja ja sitten ja naurita tietysti. Naurispelto oli erikseen sen pitkä peltosi. Ja sitten oli pasternakkaa ja kaikki tämmöisiä hyötykasveja oli. Ja dilli ja persiljaa ei silloin ollut. En mä muista ainakaan. Mutta näitä muita oli. Pasternakkaakin ihmeä kyllä oli ja sitten oli sitä
mikä oli vähän väkevää. No sikuri oli kyllä, kun sikuri tehtiin kahvin lisäkkeeksi. Ja sitä paahdettiin sitten vielä. Kaarina Peltola, otetaan kolmas kuva tähän katsottavaksi. Tässä on Lotta-hommissa tyttöjä, niin miten pääsit itse Lotta-työhön? Miten löysit sen paikan pikkulottana? Se oli itsestään selvä. Se oli ei sitä kukaan edes ajatellutkaan, että mihin sitä muualla mennään. Kun meillä oli opettaja ja Lotta-johtaja. Opettaja määrät tai sanoa, että nyt siellä olisi nyt semmoista hommaa, menkää tytöt sinne. Siellä oli kahvio. Kahvilla, siellä mentiin sitä auttamaan. Se Lummen kahvila oli siihen aikaan. Siellä oli Lummen kahvila. Ja sitten oli toi meidän Lotta-johtajan isä piti semmoista, hän sanoi aina, että hänellä on lihaturkuu. Se on niinku lihakauppias ja siinä oli muitakin näitä leipiä ja mitä semmoisia siihen aikaan oli. Hän sanoi vaan, että se on hänen lihaturkuu. Se on vähän Terjoilta kotosi. Ja siellä käytiin auttamassa. Kaarina Peltola, kerro vielä, missä ja milloin annoit Lotta-lupauksen? Se oli juhlava tilaisuus, se oli siellä Kannaksella Johanneksen koulutuskeskuksessa. Kentällä meillä oli aamuhartaus oli ennen ja sitten sen jälkeen oli meillä se Lotta-lupaus. Ja isänmaan asia on aina ensimmäisenä. Se on meille lupauksena annettu ja vieläkin pidän sen, että se kuuluu minun elämään. Tämä kolmas kuva on ilmeisesti jatkosodan ajalta. On. 41. On. Se on tuommoinen porukkakuva, niin siinä on Lottia keittiöaskareissa ja kuva on otettu keittiöstä. Niin mitä tuttuja esineitä siinä kuvassa on? No ämpärit ainakin on ja tuo saavi. Ja nuo vanarit tuolla seinällä. Ne on niin kuin lyhtyjä. Öljylyhtyjä. Tässä saavissa on aina iso vettä ja ottaa tuolta kattilasta tuo ämpäri tuota, mitä siellä nyt on sitten. Se on jotakin puuroa tuossa, mitä se ottaa tuon kauhan kanssa. Se on koussikka tuossa käessä. Näin on. Ja tuossa jokaiselle piti olla omat esiliinat. Ja itsehän ne piti kaikki pestä ja siivota. Minkälaista ruokaa te teitte? Suurin osa oli puuroa. Se hernekeitto oli niin kuin pääasia, jos saatiin lihaa. Mutta puuro riitti maitoja. Kaurapuuro oli enimmäkseen ja sitten oli ruista. Ruisjauhoista tehtyä puuroa. Entäs leipää? Leipää, kasvit leipoo. Se oli tässä saavi. Tämä on vesisaavi. Mutta samanlainen, mutta vähän pienempi oli se. Se leipäjuuri oli. Ja sen juureen tehtiin aina se leipätaikina. Mikä siihen oli sulle mieluisin tehtävä keittiössä? No kyllä minä tykkäsin leipoa. Mä tykkäsin leipoa ja joskus leiväjuuresta tehtiin myöskin rusupiirakkaa, sitä sanottiin ennen. Siihen pilkottiin, niitä tehtiin perunasta, pilkottiin hyvin pieniksi ja tehtiin se ruisjauhoista se kuori siihen päälle. Ja siihen laitettiin myöskin niitä lihoja, jos oli sinne lihoja sinne pilkottujen perunoiden joukkoon, sen päälle pistettiin se kuori. Se oli, tehtiin perunasta sekä myöskin lantusta. Aina piti keksiä, mutta ei siinä ollut paljon vaihtoehtoa. No Kaarina Peltola, sä toimit muonituslottana, mutta sitten myös ilmailulottana, eikö niin? Ilmavalvonnassa, kyllä. Minkälaista työtä se oli? Kivettiin rappusi, milloin on liukasta, milloin ei. Eihän ne portaat ollut, se on itse tehty ja semmoinen pyöreässä puusta tehty, mihin kiivettiin. Ja ne on, yleensä ne on liukkaita, kun tuore puu on, niin. Mutta sitä on pidettävä niistä reunoista vaan kiinni. Eli mihin te kiipesitte? Sinne torniin, missä ne oli ne ilmavalvonna. Se vanhempi Lotta aina, hän tarkasti. Ensin sanoi, katso itse, ja sitten katso sinäkin. Katsottiin, kun lentokoneet tuli sitten ja kuunneltiin niitä. Eihän silloin ollut muuta kuin ne semmoiset laput korvilla. Minkä ikäinen olit suurin piirtein, kun olit ilmailuottanut? No se oli silloin, kun talvisota alkoi, niin se oli silloin 13. Kovin pieni. Mutta sitä tunsi itseäsi niin tärkeäksi, että kun sanottiin, että nyt menet sinne ja ei kenellekään ollut vastaan sanomista, että nyt se oli mentävä. Ei tullut mieleenkään, että sanoisi, että emme lähde. No sitten teit Lotta-työtä myös sairaalassa ja hoidit potilaita. Kyllä. Se oli jatkosota silloin jo. Minkälaista työtä se oli? Raskastahan se oli. Ja hyvää opetusta, että elämässä pitää oppia tekemään kaikenlaista. Ei se aina ole niin valoisaa. Mutta kiitollinen siitäkin, että opin senkin kohdan. Että
ymmärtämään, että joku ihminen tarvitsee mua ja mä yritän auttaa sitä. Vaan olen kiitollinen siitä opetuksesta, mitä mulle on annettu. No sitten kun kyllästyit siihen vereen ja kuolemaan, niin muutit vähän elämän suuntaan. Kyllä. Niin mitä teit sitten? Sitten menin siihen Turun vanuun. Sodan päättymisen jälkeen sä menit Turun vanuun töihin. Kyllä. Mitä vuotta suurin piirtein eletään? Kyllä se vissiin oli 45. Puhumme täällä sotaveteraani ja Lotta Kaarina Peltolan elämästä ja kuudesta kuvasta. Ja näitä kuvia voi käydä katsomassa Ylen sivuilla osoitteessa yle.fi/6kuvaa. Tämä neljäs kuva on nyt sitten kuva Aline Grönbergistä. Joo, tässä on Aline, joo. Minkälainen esimies oli Aline Grönberg? Hyvä opettaja ja paras. Mitä hän opetti sulle? Toisten ymmärtämistä ja kestämistä. Ja jokaiselle meille on annettu oma voimavara ja se tulee ylhäältä ja siitä täytyy olla kiitollinen. Sen mä muistan, että onko se 40 me saatiin kuukaudessa? 40 Suomen markkaa. Niin, kyllä. No minkälainen työpaikka tämä Turun vanu oli? Mitä siellä myytiin ja minkälainen se oli? Kokonaisuudessaan hyvä työpaikka. Siellä myytiin kankaita ja lankoja. Ja sitten ne otti niitä lumppuja vastaan. Se oli siellä kellarikerroksessa. Oli siellä jotakin valmisvaatettakin, koska sieltä tuli se laiva, mikä sen toi. Lipshol muistaakseni se olisi laiva, niin tuli myöskin näitä tavaroita sinne myyntiin. Mutta ne kaikki piti kirjata, niin kuin yleensä on, ja ilmoittaa kansanhuoltoon. Ja ne kansanhuoltopaperit tehtiin aina illalla ylitöinä. Mitä töitä sä teit Turun vanussa? Ensinnäkin mä olin siellä myymälässä. Tuurasin jo siinä keskuksessa. Ja sitten iltatöinä oli sitten, milloin en ollut sitten sotasairaalassa tuuraamassa, läänisairaalassa. Sielläkin kävin joskus aina tuuraamassa, kun tarvittiin. Mutta silloin, kun ei ollut niitä, niin sitten olin iltatöissä sit varastolla siellä mustapössitavaroita. Laitettiin, mitä laivoista saatiin. Amerikan armeija lähetti myöskin semmoista tavaraa, mitä oli sinne jäänyt niin kuin varastoon. Niitä tuli myöskin siihen aikaan sinne Turun vanuun ja niitä lastattiin sitten yöllä ja illalla niihin varastoihin. Ja niistä sai sitten paremmin palkkaa. Sä pyysit kerran vanumammalta, tältä Turun vanun perustajalta, jotakin lahjaksi siskollesi. Mitä sä pyysit? No mä pyysin, että siitä, kun silloin tiedettiin, että näitä makupusseja saatiin, tai siellä Turun vanussa tekivät niitä. Silloin hän antoi mun kautta, niin se mun sisarelle, kun mä olin niin kuin sen sisaren pojan kummitati sitten vieläkin, niin hänen kauttaan sain sitten sen makupussin sieltä. Se oli semmoista viininpunasta, sitä sanottiin siihen aikaan sitä kangasta velvetooniksi. Ja sitten se oli toppaus sisällä. Ja sitten kun lehille jäi pieneksi, niin sitten mä sain omalle pojalle, joka oli syntynyt 50, niin sen saman makuupussin sitten. No 50-luvulla vähävaraiset äidit saivat tämmöistä äitiysavustusta. Ja se on ollut tämmöinen äitiyspakkauksen edeltäkävijä. Muistatko sä tämmöistä kiertokoria tai tämmöistä äitiyspakkausta? Kyllä. Koska nykyään semmoinen makupussi on siinä mukana. On, joo. Joo, mutta eihän siihen aikaan oli, vaan se oli paperikankaasta se patja siellä. Ja sitten se, mikä meistä tuntui silloin hullulta, se oli suurin piirtein näin pitkä se patja, ja ei se puolta metrikään leveä ollut. Niin. Siinä oli keskellä semmoinen, sitä sanottiin kusivaippapaikka. Se oli kanssa niin kuin paperista. Ja sellstoffista se täyte siellä. Ja siihen sitten, kenelle mitäkin sitten oli, niin tuli niitä lakanoita. Se on valkaisemattomasta puuvillakan kanssa tuli niitä lakanoita siihen pakkaukseen laitettu. Ja sitten myöskin valkaisemattomasta puuvillakan kanssa myöskin se vauvan paita. Ja sitten semmoista raidallista flanellia oli ne vauvan nuttu tehty siihen. Ja myssy. Tämä oli se äitiyspakkaus sodan jälkeen. Äitiyspakkaus, jonka valtio antoi tai laittovat sen siihen. Ei siihen aikaan makupussiin muuten annettu sieltä. No minkälainen se vanumamma oli? Miltä hän vaikutti? Miten hän kohteli teitä? Hyvin, eikä koskaan.